Remo täällä ja nyt alkoi kyntäminen. Katso pääseekö edes täältä kolmosdivarista pois. Siihen on piste matkaa, mutta silti kausirekordi on 5-1-1. Tiimiin siis ei ole tullut muutoksia ja sehän se tässä onkin. En ole mitään oikeastaan muuttanut täällä, mutta kun tilastokeskukseen mennään ja katsomaan näitä viimeisimpiä pelejä, niin herra paratko. Täällä on 2 häviötä putkeen, jatkuella 3-4 ja sitten 2-4, mutta sitten siinä on vielä kummallisempi juttu tosin, eli huomaat, että 5 peliä pelasin tässä välissä, hikinen 3-2 tosta, ja niin mä en tiedä mikä tässä on, mutta siis ei nää jätkä, kun näitä statseja kattoo, niin ei ne niinku pitäis olla mitään ihmeellisiä, että kolmosdivar, mutta kun siis musta vaan tuntuu, että ne oli älyttömän hyviä ja en saanut mitään aikaa niissä peleissä, vaikka ihan samalla tasolla varmasti pelasin nää 7-9-3. Että kyllä on kyntämistä ollut tässä viime aikoina, mutta ehkä siihen on joku syy. Se, että kello on esimerkiksi tällä hetkellä 2.51 yöllä. Tunnetustihan se menee silleen, että kovat jätkät pelaa öisin. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta ehkä ne on siinä Antti Luonnonvaloklubissa niinku yöeläimet jostain syystä on tavallista parempia NRS. Tää nyt ei ole mitään todistettua. Tää nyt on taas yksi näistä mun teorioista, mutta siis kuitenkin niin tuntuu siltä, että mä nyt on tässä yön aikana ne 5 matsia pelannut ja kyllä vaan, siis en tiedä mikä siinä on, mutta ihan älyttömän kovaa porukkaa sieltä mun mielestä on tullut. Vai onks mä niin huono? No, todennäköisesti, mutta mä lähden sitten uhmaamaan tätä sarjaa tässä ja menen peliin kello 2.52 yöllä ja mä aion todistaa tän teille, että täällä on vaan kovia äijiä. Kikkiniksi, joo niin, tää on joku ihan hullu äijä, siis tulee pieksemään, mut niin joo, muistin sanoa, että mä nyt testaan uusia vieraspaitoja tässä, kuten huomaatte. Mä halusin vähän enemmän semmoista väriyhteensopivuutta niitten mun kotipaitojen kanssa. Ja mun mielestä nää Indifuelin vieraspaidat on vähän liian valkoisia. Kattokaa, mä tarviin semmoset värilliset olkatoppaukset, mä näen jotain niistä pelaajista siellä kentällä. Ja herra paino saman tien XR, nyt ei katella mitään statsia, nyt mennään pelaamaan täysillä, Hansa, no niin. Ihan hyvät nää paidat mun mielestä. Joo, siitä lähetään noin 1-0 ja hän kuittaa ihan varmasti, koska tää tietää, että tässä pelissä on yhä se minuutin takaraja olemassa. Vaikka EA siitä höpötti, että se tulisi voimaan, että heti kun peli lähtee käyntiin, niin ei mihinkään, mutta on tämmöstä meininkiä. Boroba 2-0, voi että tää tulee joku siperialainen vastaan. Modano siellä, mikä ihme siinä on, kun näillä kaikilla venäläisillä on pelkkiä ekejengejä. Joo, no on siellä mitään. Joo, jää odottelee siihen. Kato, että pakka levittyy. Kyllä tää silti päälle tulee, jos sillä vaan on semmonen hinku nähtävästi, elikkä tässä on joku jippo kuitenkin, millä tän pystyis voittamaan. On se hullu. Mä en kyllä nähe noihin pyörityksiin, koska mua ei vaan kiinnosta. No siinä on rebound taktiikka. Kyllä nyt on keskittymisen meininkiä ihan hiljaa. Täällä varmaan olin taas 5 minuuttia putkeen. Ei noin lähellä! Noin lähellä oli parempi johto vielä. Mitä mä pidin tän nollilla? Tää vei hyökkäsellä ihan helposti. Siellä olis taas maalilla. Ihme hinkkaamista tää on kyllä. Joo. Siellä on. Näin 2-0, toinen rebound taktiikka maali. Se on näköjään ainoa keino tähän aikaan yöstä. Eikä. On kyllä farttia tää meininki täällä. En ala syöttämään. Tää olisi ihan niinku sekasoron jatkoa vaan, jos alkais syöttelee maalivahdella tuommoisessa tilanteessa. Oi voi. Ja näin 3-0 menit snaippilankaan aivan täytellisesti. Joo, nyt tulee hullut syötöt alkaa tästä näin. Eka snaippi. Joo, tästä mennään. Läpi tullaan. Joo. Ja se on 4-0. Onko näin? Ennen pelin puoliväliä. Kyllä. Ai. Tätä en olisi uskonut. No, se on pisteen päässä divisioonan mestaruus jälleen kerran.
Jotenka tästä vaan toiseen peliin pikkuhiljaa. Yllättävän helposti mun mielestä venäläinen läks kyllä tässä, että pari rebound-maalia ja sitten läpiajoja ja sun muuta ja herrankone. Ja siitä rahnaapi tulee se vähän reilu tonni sataa about. Ja tästä yhden alhosta huolimatta, mitä tässä on kuljettu oikein niinku kirjaimellisesti tässä viime tunteina, niin on kyllä. Jaa, no ei mulla niitä varoja ole kyllä päivitellä tätä tiimiä oikeastaan. Jos mietitte niinku jatkoa, että kakkosdivarilla, kyllä mä sinne jotain niinku yrittäisin keksiä, mutta kun ei tuu oikein mitään mieleen. Jos joku haluaa antaa pelaajasuosituksia, niin totta kai antaa palaa, mutta siis ihan sama mikä pelaaja se on, niinku, jos se on niinku tosi hidas, niinku hitaampi kuin kukaan näistä jätkistä. Niin en mä kyllä sitten esittele, ikään suosittele sitä, mutta siis joka tapauksessa, niin jos teillä on jotain semmosia jätkiä, mitä te olette käyttänyt, jotka on niinku ihan ok nopeita, voin mä niitä katsoa, että jos mulla olisi varaa semmosia. Jees, 1.6, tää on varmaan joku suomalainen. Tarkoittaa sitä, että Turopiin tulee Weberi pamauttaa viivalta, voin kuvitella oikein. Se on siellä raitin puolella, oikein pakin tontilla. Lämää vasempaan takanurkkaan mun Talbotille. Mikäs vuoden aika toi on? No en mä tiedä, ottaako sitä selvää kotihallista riippuen, niin jossain näyttää joka vuosi. Ai, se oli Montreal. No en mä kyllä usko, että toi ihan sydän talvella on otettu. Oi, että noita numeroiden määriä tuolla katossa ja viirien määrä. Toi ihan älyttömät tuolla. No niin, näytä ne statsit. No niin, herra, onko kone? Hei, mennään hävittäle jätkälle. Tuleeko sitten paha mieli? No totta kai tulee, no, mutta hävitään kuitenkin. Hyvin alko. Siis nyt mä kyllä koitan jinksata itteeni koko pelin, siis noilla statseillä. Mä oon ihan tyhmä ylipäätään, että mä lähden tähän peliin. Siis oikeesti, ei tässä on mitään logiikkaa, ei tässä on mitään järkeä. Ekalla minuutilla. Aivan järkyttävä PM. Katsotaan kuinka kauan tuo johto kestää. Noin 2 minuuttia olisiko. Mä puristan liikaa. Mulla puristaa liikaa. Siksi mulla kanittaa tää peli. Se on maali. Se on maali. Katko. Kohta se tulee. Noin. Rebound taktiikkaa. Nyt siellä olis, mutta kun... Ai, mä oon kyllä nyt tuhlaillut paikkoja tässä. 5-3 tasan 2 minuuttia. Nice. Siellä olisi maalilla... Ei oo totta, nyt se... Sai tosta kiekon. Joo! Ja sai näin! 2-0! Huhuhuhuhu. Ja sieltä tulee... Kabori 3-0! Oisko kannattanut lähteä ekalla minuutilla? Siellä taas, mutta ei ihan päässy. No 3-0 ekan erän jälkeen en voisi valittaa. Herran maalivahdilla olivat kuitenkin statsit. 51 voittoa ja 1 tappio. Tää jätkän kannattais kyllä pikkuhiljaa alkaa saada jotain aikaan. Se on herranen aika sentään. 3-0 tappiolla. Ja se vaan tyytyy tommoseen ihmepyörittelyyn. Vedän nyt joskus. Aha, et oikein Kruukilla pysynyt tarpeeksi hyvin perässä. Ja taas YV-tä. Edellinenköhän meni niin hyvin sulta, niin kannattaa ottaa siitä vähän lisää vielä. Mä en tajuu, mikä tuossa bylyksessä on, kun se ei toimi harjoittelun puutetta. Surkee veivi läpiä josta kyllä vähän aikaa. Hei, miten tommonen Kruugi pystyy tommoseen suoritukseen? Ai, no niin sieltä jäätteen nousu taas! Hei, toinen erä kohta lopuillaan jo. Toinen eräkin oli siinä ja mä oon kyllä sitä mieltä, että tää jätkää kyllä nyt millään mulla kuin Vantaamer paikoilta kevät. Oi, jäi mukaan, mutta en. Ei. Johnson... Ei taas. Mä just kävin just noita nimenomaan treenaamassa ja sitten se on siinä. 9 minuuttia vielä sulamisen merkkejä on ihan liikaa. Painetta on.
Nyt. Ei oo totta, miten monta tommosta paikkaa mä hukkasin tässä pelissä. Mä en tajuu. Siis ton on pakko johtua siitä päivityksestä, mikä tuli. Ei ois siellä vanhalla pelisysteemillä kyllä ollut niinku mitään toivoakaan, että olisin noin monta missannut. Oho. Taas. Hei. Tässä on mitään järkeä. 10 sekuntia. Ei voi tästä tulla. Oi, se ei mennyt. Se olisi voinut hyvin mennä. Koska jätkän laukaisuprosentti tässä pelissä kyllä tiedettiin, mutta se tuli sieltä kuitenkin. Sehän olisi riittänytkin se yksi piste tästä, että ei sillä nyt väliä, vaikka se olisi sitten yhden maalin tehnytkin. Siitä nyt voisi vaan video vähän pidentynyt, mutta tavoite sieltä tuli kuitenkin. 2 odottaa. Aivan kummallinen rekordi. 7-1-1. Ja näin. No joo, voitti hyökkäsellä ja 7 vetoa 10 minuutin pyörimisellä, mulla 21 vetoa 7 minuutin pyörimisellä. Ja voitto. Andrei Sekera ykköstä, nice. Oh, se oli siinä. Näkemiin tältä erää.